Oi vittu, 92 ne on. Tulee alle. Onks ne on slidaa tossa jäässä? Voi perse pylly. Aputaan selkään. No. One dead. Jes, assisti. Joku tulee. Fake orb. Sano. Igor. Take orb. Joko take orb tai, tai fake orb. Eikä take orb. Tai sit se sanoi Igor. 30 seconds left. Spike planted. Satisfying. Voi 8 sekuntia päästä hiili. 5, 4, 2. No. No charges left. One enemy remaining. Mä en tässä nähnyt ommeni. Ei. Die, many die, yeah. If we communicate, we win. Taya. Marsukan. Safety's off. Kol midis. Enemy B. Voi vittu kotta. Okei, tässä varmaan tuu mitään tästä pelaamisesta. Lagaaks on niin paljon. Ihan vitusti. Spike planted. Last player standing. Etti. Kovissi sun takaan. Ihan varma. En kuulta siltä. Jep. Ja ne on oikeana. Opponent killed. Mitä te tekee toi omen? Mä tiedän sillä Kuos sieltä, joku ei sun takana. Kuulut niinku yks askel. Team my cider. Suppressing. Enemy suppressed. Enemy spotted A. I thought that it. Enemy spotted. Kaijo, Keijo on tehty damakea. Kettiinkin tehty damakea. Sä veit kaikki mun saakei tapot.
Sain 3 assassinia. Joo, mä osuin 4 tyyppiä sitä yks. Saa. Mä osuin vielä 78. Joo. Onko se Gekko skinnatu vandalisen sijaan? Mitä vittu? Okay. Vittu saatana, ok, no osta mulle pantta. Niin mä... Let's ask. You fought well. Mä näyttää olla tyhjä. Ei kuullu mitään tää taalta, mä heitin mun däkkärinkin. Midis, midis. Kitsen. Ii, perse. Mun refleksit on niinku negatiiviset. Eikö siis käänteisesti negatiiviset oli niinku positiiviset. What the heck? Laittoi just tohon tommosen jutun. Aa. Spike planted. You are powerless. Oh. Shutting them down. Someone's aim. Enemy suppressed grenade. One enemy remaining. Missä se on? Se on nurkas, nurkas. Missä se on se perse? Hold on your hands. Mä en tiedä, ehtiiks toi? Näin vittu. Oi saatana. Ei mennä tiukoille. Bragging rights if you get first pick. Mä kyllä täältä ei mitään. Mä voin, älä osta. Mä voin heittää sua se. Droppaa vaan se. No haluuks sä tää? Mä ajattelin ostaakin lopin. Tää on 2-2. Tuntuu se, että taas joku vitu 6-1. You want to play? Let's play. Keijo heitti just tikariset tänne. Okei, okay, Chamberkin on siellä, sit ne on siellä. Get out of my way. Enemy spotted me. Spike planted. Enemy spotted B. Smoke's down. Voi vittu. Stim beacon here. Meni 80. Tämmöstä jalkaa. Se hyppäs ja osu muu. Tappaako se mun fantomi? Varmaan tais vieressä. Pyssykäisen. Ok, minä olen vähän perselle. Aikainen se on se oppi. Hän johtaa. Axel veti ihan hyvin. Se, mä näin vaan, kun se pää vaan näkyy silleen se millisekunnin ajan. Se ei käsi jotenkin ampu vittu. Recoveras ihan vitun nopee. Oh.
Spike down A. One enemy remaining. We were so close! Vittu, mä menet viis opetusta. Sori. Hake se aseen sieltä granaatista. Joo, siellä oli kaksi aseetta kyllä. Ois sä tällaista. Menit se sieltä damagea vai? Et sä saa tarvi. Mä oon 45 sieltä. No joo, ei kukaan. Paljon Spartan tekee headshotista? 145. No, se 15 metriä ulkopuolella. 140 tuokona, en mä sit tarvi. Koska... Jos niillä on Vandal, niin sillä ei oo väliä. Jos niillä on Phantom, niin sit mä silti selviin. Paitsi sinne ampuu läheltä. Sitten sinne ampuu... Niin, mutta sitten sinne ampuu kautta sen läpi läheltä. Oppi jossain. Joo, Chamber oppaa. On sun aika hyvin päähän. Sulla on. Herranjumala! Sitten näkki muuta aikasemmin. Joo, ne tulee alle. Spike planted. Taas ne menee B:lle. Chamber on vielä kielossa. Varmaan hyppää. Last player standing. Siinä on aika tämä. I'm switching here. Let's go already. Vähän glass cannon. Kattokaa kun neonit on. Jep, neon dish. Paitsi ne johtaa. Tulee niin vitun hitaasti. Kiekä kävi heittää puuko sen jälkeen näkyy. Midis kuoli. Tulee niin hemmeti hitaasti sieltä. Jep. Toimii heille. My smokes can block the enemy's line of sight. Once they're blind, we move. Seemer, se on oppi. Se on sieltä tahastaa. Onks se ruusun mitään hälinää? Täällä on chatti. Joo. Joo, mennä oli aikaisemmin tää. Joo, vieläkin on. Voi vittu! Keijo Bell. Joo.
Il est deux vieux. Belle plante. Spike planted. You are powerless. Stim beacon down. Right here. Grenade out. Molly. Vittu, omen keltaisella. One enemy remaining. Last player standing. Hold on to your hats. Herre. Saamet. Ronja, clock sticking. Paljon rahaa. Vittu, kaikil täydet rahat, paitsi vittu Nesukolla. Melkein ostaa vaan laitsia, niin on tullut. Rain him in. Let deploy. Ok, nice. Miten se osui mun kroppaa edes tosta? Eikö sulla loppu? Ei. Phantom. Mä voin ressussa. Vittu, se otti mua sen. Mä voin sen takas. Ei vittu, 111. Omeni. Se on siellä kitchenissä. Tai no ei enää tästä blokkaa. Se kävi ottaa se spikein varmaan. Joo, aalla pöntti. Spike planted. Neonilla oppii. Last player standing. Sitten teleportista. Joo, teleportista. Mä olin mun vika. Mä olin... hävisin sille omenille. Teki mun 39 damagea, mä kuolin. Together. You want to play? Let's play. Kuoli midis, mutta sit se ei mä saanut tota. Se kosketusta. Se on vitun puukolla. Someone's mid. Se loppi. Ei vittu. Mä asuin 101 jettiin. Spike planted. Midist. Oh, you ain't coming back.
player standing. Ties milloin kurkkaa, saatana, ne on perkele. Last round before the switch. Spend it now, or it's gone. Ah. Gotta go! Hei, vittu. Mitä? Ah! Mitä? Vittu, kun mä vaan teleporttailen täällä. Joo, kun käy pingin kolmessa, niin sä nyt. Ja sit taas se sun reititin. Sit on kuukausi niinku. Kuka on ollut kytköksissä siinä? Aa, ne pystyy tuhoamaan tuon mun puukon. Heit sen vitun matalalle vielä. Oi paska. Miten se ties, HK? Spike down, B. Vittu mä tunnen. Oi! I'm pissed! Spike B! Ne on kiers. Niin kiers, mä tiesin, että kyllä se menee tuonne tahkeen. Get out of my way! Switching sides. 3-9. Ne voitti 6 putkea. Gotta go. Man. I'm out of here. Bah. Niin on mennyt jossain. Oho, se lähti menemään. Ei se lähtenyt menee. Se vaan kökki siinä. Miten se mun puukko ei osunut siihen mukaan? Mitä vittua? Chamber longissa ja spawnin suunnassa. Monta takaa. Jahas. Se pomme ei saa ottaa niinku rajan sisäpuolella. Ei niin. Yksi osa siitä on tossa rajan mustan rajan päällä. Mustan kummin päällä. Mä asuin vittu Ghostilla 6 damagea chamberiin. 6 damagea yhdellä shotilla. Mihin se on kertoo sellaista jokin sormea? Se olis body. Se on tapia. Persisi. Ylhäältä vai alhaalta? One enemy remaining. Onks se siellä? Kuulitko sä tää ääni siellä? Joo. Mä en oo varmaan näinkö se vaikka vaan toi smokee. Mä en tiiä, kun tää vaan vastailee.
Mitä vittua? Onko se kuo? Ai, ei se oikein se. No se tapettiin, miten se tapettikaan? Ei, kun se... Ammuks se sut selästä? Ei, mä oon elossa. Joo, no jonkun se ampui selästä. Sitten tässä. Mä menet siihen kohtaan, mistä mä ajattelin, että se tulee alas. Se tulikin jostain toisesta kohtaa. Ja sit se ampuu vaan. Voi siinä on korki tommonen kilutin. Voi vittu, mä asuin toho. Ei yritä flänkkää jätin kautta. Ai se tulee takaa. Hyvä. Tulee sieltä niiden spawnista. Joo, jätti spawnista. Sieltä tehty 101 damagea. Lähti, lähde varuun sieltä. Enemy spotted B. Get ready. I go fast. Oho, ruusas vieläkin meidän top track. Aika hyvä, aika switch hyvä. Just for fun? Yeah. Mun liikkeet on liian arvaamattomat, jopa meidän vihollisia. Teleporttaa ne paikasta toiseen kuin se. Ne on tapettu. Careful now. If we can hear. My planet. Vittu, jätti takaa, jätti takaa. Jätti takana. Nice. Oh, kolme putkea voittaa. Mitä vittaa? Katsotaan se tästä. Mä menin kaiken sieltä äsken. No niitten neoni on saanut vähän aikaa mitä aikaiseksi. Se on joku oppipelaaja. I got your back, Brennan. Ovi pelaaja. There we go. Milo, opera. Make it hard. Shortcut. Cello chamber täällä. Grenade out. Careful now. Ulti, se vei mun ultin saatana. Oh, good. Okay. Tästä. Parissa joku. Takan omen. Take it
nukkua jettiä omen saitin. Miksi olla oppi? MVP is mine. Let's do this. Mitäs niillä on rahatilanne? Ei oppia, paitsi ehkä tuolla chamberilla oppi. Sille ulti. Tää peli ei halunnut, että mä otan tota. Voitko tulla? Se oli oppi. Joo, se oppi. Keijo ei varmasti oo. Mitä, onko se se on? Hyvä ruusu. Beacon here. Your duty is not over. Oh, no. You can do that too. Watch out. Se loppi siellä spawnis. Oi vittu ruusu, kun sä et kato. Spike planet. Watching here. Oh. On siellä ylhää, se on yläpuolella. Joo. Oh. Ehkä one enemy remaining. Ai joo, se on siellä ongessa. Ei kannata jäädä siihen, kun se joutuu kattoo se joka tapauksessa. Ai ei kannata myöskään juosta. Ois vaan jäänyt siihen. Ois mennyt, että se tulee ottaa se tai kurkkaa se. Joo. Me tietää, missä se spike on. Se joutuu kattoo se spike tapauksessa. Match point. Hi. Fight's not over, you know. Kuuleeko se, että me voidaan täyksä tuossa shieldiin? No chamberi siel taas, se olisi loppu. Ei oo sitä 20. Kuoli, se menetti oppi. Se ei silleen riitäis rahaa oppi ehkä. En mitään ehkä. Kata. Ei riittänyt. Niillä itseasiassa kellään nää oppirahoja. Ruusu requestaa sitä asetta, niin ehkä toi Brim nostaa sulla. Eikä mun mielestä toi Brim ei tajuu. Don't worry. I'll keep them quiet. Kiitos. You want to play? Let's play. Get out of my way. Chamber, sille jo oppii hetken. Takaa. Joo. Kuoli. Kertakaa. Voi Grimmi. Go, go. Et te osin.
Mene sinne alle! Noin, mitä puttua! Vittu, Ruusu ei rupe save-lokkaa ihan vitusti. Vittu, mitä vitu 180 klikkejä. Miten vitussa? Jees, mun keijo oli korkeampi kuin niitten keijo. Mä olin 12 assistia. Mä en saanut yhtäkään tähtiä, mä en tappanut omenin kertaakaan.